Ja se on ykkösellä. Sisään tänään me ollaan Villa Grande Huvilassa ja täällä on vieraana Niklas Hagman. Tervetuloa. Jokaisella meistä on oma temppu. Tänään vedetään ykkösellä sisään, tietenkin niin kuin aina. Mennään katsoa ekana meikän temppu. Selvä. Let's go. Noniin. Tää on helppo homma, kato. Joka päivä niin kuin roskat on, niin ei näitä viitti kävellen tuonne viedä. Roskis on kuitenkin nurkan takana, niin viedään ne autolla. Elikkä tästä liikkuvaan autoon roskispussi tuonne apukuskin paikalle. Siinä kaikki. Siinä kaikki. Tää on helppo. Sitten mennään katsomaan muuta. Hei Kalle, millä tyyllä sä muuta ajattelit heittää? Mä ajattelin heittää, että todennäköisesti jotenkin näin. Noin. Mut hei, mä heitän kohta. Noniin. Mennään katsoa se mun. Se on helppo. Okei, jätkät, sit kun roskat on viety, niin sit palauttakaa kotiavaimet tonne koukkuun. Okei. Onks väliä kumpaan koukkuun? Eikö nimenomaan tonne koukkuun, kun tähän tulee spaa ja sit autotalliavaimet tonne koukkuun. Ykkösellä sisään. Näin on. Tää on vähän liian helppo. Mennään katsoa olohuoneeseen muuten. Okei, mennään vaan. Kalle, millä tyyli sä muuten meinaat heittää? Mä varmaan näin. On. Mut se on helppo. Mä oon kuullut, että tuota kovi pelimiehiä, niin nyt panokset kovenee. Mun temppu on noita chippi ja pannaan tietysti ykkösellä kippo. Mihin kippo? No kippohan on tietysti tuolla alhaalla. Just härintä tuskin näkee. Ja noin kaukaa tää on easy. Alakerras, lapsellisen helppo. Lapsellisen helppo. Kalle, millä tyyllä meinaat vetää? Mitäs tarvitaan? Varmaan ihan näin. Ihan vaan. Niin. Okay. Ei mitään. Miksi mä tekisin mitään tommosta? Okei, no mut lähdetään tekemään. Ykkösellä sisään. Ja tosta noin. Noin. Amaan nyt koukkuu. Ja sitten koti on maate. Olen. Ja se roskisauto tulee. Mä jää tänne. Ja tosta meikäläisen panos. Mä näköjään jäi jo. Tää on mun panos. Jotenkin oli jätkät naurettava helppo ilta. Oli kyllä naurettava helppo. Oli. Meniks ykköselle? Ei mennyt mulla. Ei mennyt mulla. Kakkoselle? Ei. Ei kolkin nelkille? Ei lähelläkään. Ei kyllä mennyt mullakaan. No näin tää hoituu. Voi helvetti. Nykkelit naulaa. Nykkelit naulaa. Me alkaa menee on vähän hermo. Voi ja nykkelit naulaa. Melek. Nykkelit naulaa. Nyt ei muuta kuin. Nosta se siit. Se kytkin ja mun sielu. Ei. Ja ykkösellä sisään. Ja noin. Eipäs kun tuohon suuntaan. Kovempaa ajaa ois mennyt sisään. Salaha mennä helma. Yes. Mistäs tuloksia pöytään? Joo. Kolmannella. Joo. Tulos. 3, 2, 1. 327. 249. Paljon sulla? 267. Mitäs? 327. Ei! Ei! Tärkeintä
On, että Lampri ei ole kertaakaan hävinnyt. On se kova. Ja Hakki lupasi, että se antaa sen kultamitalin mulle MM-kisoista nuorten. Niin tää oli hyvä diili. On, se on reilu kaveri. Ei voi mitään. Kiitos, Nikke, että olit täällä. Kiitos, että olit. Kiitos, että sain tulla. Oli aivan loistava. Yes.